Lähdetäänpä hakemaan lopukkikamat. No heitsä. Eihän meillä... Mennään ajalla heitsä. Otetaan kaikista arvokkaimmat. Joo. Vaan ei tule mitään. Vittu paita vasta. Koira. Ei! Ei helvetti! Montako lamppua tilasit? 3! Olonko? Otitte sitten sen saatanan sulakkeen heti, vittu. Stalkeri on siellä. Häh? Mä en päässyt vittu. Missä muka? Tästä Alkeria on. Älä sit sumaa eikä vissiin muu. Siellä on Yield Sign yläpuolella. Hakataan se vittu stalkeri tällä. Missä? Ei oikeesti. Se on siitä vasemmalle kun lähtee. Aatalo! Varokaa! Mylväsi ihan vitun kova. Ei minua! Ei minua! Ei! Juokse! Ai, ovi auki! Mitä nyt on tapahtunut? Leksi, okkos Sipille? Vittu! Perkele! Mulla on sumea näkö, kun se vieras mun naamalla. Loppuu taskulampusta virta kohta. Niin. Me tarvittais kyllä vähän jeesiä. Joo, mä oon täällä. Mä en kuule teitä. Ai, kiitos. Vittu mikä näpyytys! Tappaa sitä millään. Mitä vittua? Vittu, et tule enää minun kimppuun. Lähetään nyt vittuun täältä. Älkää nyt enää sitä kiusakko! Vittu! Se tulee! Mitä vittua? Mene helvettiin! Eipä tultu sieltä! Eipä sieltä tullu! Äköön! Pakokauhu! Takaisin! Ei, takaisin! Lampussa loppuu virta ihan kohta. Menkää yli. Ei me tuolta! Ei. Ylös, ylhäältä nyt. Leksi! Ylös! Leksi! Tilanne on vittu. Tänne! Niin tänne. Leksi! Ei, se umpikuja, se umpikuja. Koileni! Koileni! Ovi kiinni! Ei! Ovi kiinni. Nyt se löytyy. Ei, Ettri! Mitä vittu? Tää on umpikuja, saatana! Me en näe mitään! Joo, ei se tee mitään. Ei vittu! Kyllä on se elossa vielä. Ole, mutta me katon just ja niin minua. Mene pois! Jaa, no okei. Mä en saa neuvoa yhtään, miksi sä olet pihan. On vissiin aika monta niitä kopioita. Joo, on, vitusti. Mulla loppu taskulampusta virta, me en näe mitään. Vasemmalle ei pääse, oikein. Tiedä. Ei se on kyllä. Lokket! Vittu me hyppää alas! Vittu me ei kestä, vittu mikä pakokauhu, vittu! Vittu, vittu siellä oli tumpperia, vittu kaikki! Mikä kokkeilee niitä vitun Firefoxia? Me otan kameran mukaan, tuuppa tänne. Ota. Ja vittu se oli. Se oli mato. No hei, tuostahan niin kokkeili. Ai, mitä vittua? No mikä järki tässä nyt on?
Mä haluan nähdä, kun Konsa tulee pillun syömäksi. No niin, pojat. Tältä pillu näyttää. Toinen tuli. Ei vittu! Oh! Oi vittu! Pieru paskaa! Ai Ja vittu! vaska. Mitä vittua? Mä olen sokeana nyt. Se vitu kusipää pasko minun naamalle. Tää on muuten aika miettimestä. Joo. Oi vittu! Ei! Tuo. Oleksi hengissä? Siinä on jo. Bonk. Joo, hyvin riitti. Ei, otetaan ne Konstan kamat nyt. No. Aha! Sillä lailla. Oliko me vielä niin kertonut siitä, että miten kun mulla on ollut ongelmia niin tämän DisplayPort-kaapelin kanssa. Enkä me ole jaksanut hommata vielä uutta. Eikin. Aina... Kuitenkin, aina kun me niin jos pääsen niin pöytää kovempaan, niin se mulla aha, yhteis katkaistu. Toimiko posella niinku pitää? Joo, toimii nyt. Nyt on paljon tissejä. Paljon tissejä. Ei, vittu, tää on vaan hirveää. Me voi pelata. Sanamäärä. Emme voi oikeesti pelata. Tosta se makoilee. Tossa joo. Katos perkele, no niin, miepä näet. Näytäpäs. Oho! Ai saatana! Näyttää oikealta. Sano tankki. Teetäänpä tuota sitten ihan easy. No niinpä näkyy olevan! Ai, ampukaa tankki, älkää minua. Duelin pelaajaa Petteri. Kato, minä ammuin pelaajaa Petteri. Ok. Oh shit! Se muuten tulee kämppää. Älä. Joo, minä pääsen takaisin siihen kyllä. Tuli vaan, että too many indexes, tell a programmer ja vittu kaat. No vittu! Missä se akka taas? Se on tuossa vittu tolpan takana. Minä mietinkin, että näetkö sitä. Saatana akkaa turpaa. Se kauhea persen raiskaus. Voi akka parkaa. Au. Mikä vittu kauhea pakotus sulla on vittu räjättää sun kavereille? Ei minua. Oh. Hirveellä hunteria naamari. Täällä ei kuule omia ajatuksiaan. Täällä kuuluu vaan kauhea semmonen... Ja sitten... Kuuluu taustalta vittu. Vittu. You gotta call that boat over here. Aletsaapa palalakkas, oi. Palalaikka sohoi. No niin, nyt kuuluu Hammond!
Hämää. Ui vittu! Ei! Vitu King Julien! Perkele, ai! Perkele se raiskaa minut tänne. Jätitte minut onneksi se kuoli, Osasko se tulla tänne? Ei näköi. No, se jäi jälkeen. Kyllä skamasta. Vittu Monsters Inc. alkoi soimaan, vittu. Aivan mahtavaa. Tänne. Me mentimme väärään suuntaan. No, vittu lopeeta! Perkele! Onko tää mitä? Lähti Sargeri kipittää karvi. Perkele! Ovi kiinni. Eikö ukko puut? Niille spot! Nyt tulee tankin tynkää. Arvakkaapas kuka on tankki. Katsokaa, sieltä tulee tankin tynkää. Varokaa vitu. Joni! Joni! Tuu tänne! Joni! Tänne! Tuu tänne! Vittu, kun tästä ei pääse pois. Saatana! Niin! Nyt lähdetään hakemaan lisää. Vittu. Hei, hienoa kaikki. Mennäänkö ota siitä? Sinun pitää ladata välissä! En näe mitään! Mistä vitussa? No joo. Mä voin tehdä mitään enää. Vittu, ei kookki kiva vuoksi nyt on päälle, hää? Tuhti niin ja vittu. Saa Petri, Pojat. kohta saa Petri pamppua jakaukseen. Onpa mukavaa. Oho! Miten se loikkii noin vituusti? Ei tässä oo mitään järkeä. Vittu! No mitä vittua? Mene! Aikamoinen hyökkäys saa. No oli joo! Et voi syntyä tähän. No mitä vittu? Et saa silti palkkaa. Nyt tapetaan Petri kaikin mahdollisin keinoin. Nyt Petri kylmäksi. Tuosta tulee tän. Ollaan Pitäis Pavnos kyllä vaan pois täältä. Mitä vittua? Voit juosta, mutta et piilauta. Eikö vittu? Ei! Vitu jokkey, saatana! Ei no tää nyt näyttäis menevän vähän pilkseelleen. PC nappas sen. Siis ihan vitun rasittavaa. Vittu justiinsa oli pääsemässä karkuun. Olipa virkistävää tappaa kai. Vittu ruuhka. Perkele pojat! Se tankki tuli sieltä just. Vitu tankki hyppää niskaan vittu. Jota lyötte oven nokaneesta kiinni vittu. Sarkeri tuolla ylhäällä. Ottaa vitussa. Ai vittu! Ai saatana. Vittu, Vittuko sattuu? Mitä vittua?